Mutta siis kiitos teille kovasti, että sain tulla käyttämään puheenvuoron teidän tähän foorumiin. Ja tuossa on mun taustasta sen verran kerron, että olen sairaanhoitaja niin kuin perusammatiltani, mutta olen sitten opiskellut sosiaali- ja terveydenhuollon tietohallintoa tuolla Itä-Suomen yliopistossa ja pitemmän aikaa jo niin kuin en ole enää kliinisessä töissä niin sanotusti ollut, vaan olen ollut tämmöisessä kehittämistöissä jo voisi sanoa tuolta 2010 vuodesta lähtien ja aika paljon meni tämmöiseen sähköisten palvelujen kehittämiseen kautta linjan ja Hämeenlinnasta ehkä sen verran sanottakoon vielä, että tavallaan ennen oma oloa ja koko ODA-hanketta, niin Hämeenlinnassa kehitettiin tämmöinen vähän niin kuin proof of concept tyyppisesti toi minunterveyteni.fi-palvelu, josta sitten kehkeytyi tämä koko ajatus siitä, että hyvä idea, mutta tarvitaan niin kuin paranneltu versio ja kansallisesti niin kuin ratkaistavissa oleva. Että siinä mielessä aika syvissä vesissä tässä ollut tämän oma-olon kehittämisen osalta, mutta puoliksi toimin siis Hämeenlinnan kaupungilla terveyspalveluissa sähköisten palvelujen projektipäällikkönä ja puoliksi mun työpanosta menee rakenneuudistushankkeeseen, niin kuin nyt ymmärsin teidänkin konteksti olevan, ja siellä sähköisten palvelujen asiantuntijana. Ja nyt kun tässä esitystäni tein etukäteen, niin jäin miettiin, että siinä varmastikin yritän päästä vielä pikkaan eteenpäin, jostain syystä ei nyt liiku. Mennään tuolta. Niin voisin tässä nyt hiukan säätää sitä omaa puheenvuoroani ja yritän pitää tässä nyt aikataulusta kiinni. Mutta me on alun perin Hämeenlinnassa tavoiteltu sitä, että me otetaan kaikki tuotantovalmiiksi kehitetyt omaolopalvelut käyttöön ja silloin, kun ne tuotantovalmiiksi tulee. Ja tätä nyt tietenkin on edesauttanut se, että meillä oli jo tavallaan se proof of concept vaiheen tuotokset käytössä, eli me oltiin tehty jo aika paljon sitä jumppaa, että miten tämä toimii ja kuka meillä ottaa vastaan näitä esimerkiksi niitä oirearvioita ja näin, niin se oli niin kuin sillä tavalla meillä helppo siirtymä ja sitä mukaan kun niitä tuotantokypsäksi on tullut, niin me ollaan niitä tosiaan käyttöön otettu. Et tällä hetkellä meillä on asiakaskäytössä kaikki 16 oirekyselyä. Ja tollain kun nappasin muutamia kommentteja sillain teidän noista keskusteluista, niin meille ainakin tosi odotettu oli se yleinen oirearvio, vaikka se sinänsä ei sisällä sitä niin sanotusti älykästä algoritmia, mutta se oli semmoinen palvelu, mikä tavallaan vähän voi sanoa, että räjäytti pankin ennen tätä koronaa, koska se vastasi sitten niihin sarjassa muut niin kuin vaivat, koska jos ei sitten sattunut olemaan just se päänsärky tai just se virtsatieinfektio, niin silloin tavallaan asiakas jäi vähän tyhjän päälle ja kun saatiin se yleinen oirearvio sinne mukaan, niin silloin pystyttiin niin kuin laajasti markkinoimaan, että nyt hei, kuka tahansa voi aloittaa sieltä oma olosta. Lisäksi meillä on ollut noin 3 palveluarviota. Terveystarkastus plus valmennukset tuli silloin viime vuoden kesällä tuonne tuotantoon. Sitä ennen me oltiin kyllä niitä jo tämmöisessä ODA-hankkeen aikana pilotoitu. Määräaikaistarkastukset meillä on käytössä ja sitten verenpaineseurantaa käytetään. Ja hyvinvointitarkastus meillä on nyt valmistelussa, että tuossa ensimmäisessä esittelyssä, kun käytiin niitä läpi, niin toi on ehkä semmoinen hyvä tuoda esiin, että sen käyttöönotto ja käyttäminen on mun nähdäkseni ehkä sisältää kaikkein eniten potentiaalia, mutta toisaalta on se haastavin pala, koska kun me on sitä niin kuin käpistelty ja se sisältää tätä elämänlaatua mittaavan osion, terveyttä mittaavan osion ja sitten suun terveyttä mittaavan osion, niin tavallaan hiertävä kivi siellä kengässä on se, että vaikka kuinka kauan on puhuttu, että kuinka me toimimme monialaisesti ja moniammatilliset tiimit toimii, niin sitten kuitenkin, kun meillä on tämmöinen konkreettinen palanen, niin se ei olekaan ihan niin valmista. Mutta sitä vartenhan tällä hetkellä on myöskin kaikilla menossa tämä tulevaisuuden sote-keskuksen valmennukset, jossa sitä monialaisia tiimejä sitten siellä kehitellään ja me ollaan tehty tiivistä yhteistyötä tämän rakenneuudistushankkeen osalta sitten sen tulevaisuuden sote-keskuksen osalta.
Ja sen verran vielä ehkä sitten pakko laajentaa. Mä tein tämän nyt niin kuin tietoisesti Hämeenlinnan näkökulmasta, mutta kun nyt jotenkin ymmärsit teitäkin siellä niin kuin on laajalti eri kuntia, niin Hämeenlinna oli tässä niin kuin tavallaan niin kuin semmoinen, joka ensin oli näitä ottanut käyttöön ja oli tavallaan siinä hankeaikana se pilottiosapuoli. Ja sitten jo Sipilän hallituksen aikaisessa kehityksessä, silloin tehtiin sitä maakuntavalmistelua, niin silloin jo me Kanta-Hämeen kaikki kunnat päätettiin, että me halutaan, että meillä Kanta-Hämeessä kaikilla on niin kuin yhtäläiset mahdollisuudet käyttää näitä palveluja. Ja me ollaan pieni maakunta, kuitenkin meitä on 172 000, meitä on asukasta, mutta kuitenkin semmoinen kompaktin kokoinen ja me on tehty tosi tiivistä yhteistyötä nyt, että me rakenneuudistushankkeen osalta me tehtiin nimenomaan töitä näiden kaikkien muiden palvelujen käyttöönoton edistämiseksi. Ja voisin sanoa, että jokaisen palveluosion käyttöön liittyy ihan omanlaisensa tarinat, että nämä on niin tavallaan ehkä erityyppisiäkin palveluita, että jos mennään sinne määräaikaistarkastuksiin, niin siellä vaan niin kuin tehtiin ikään kuin päätös, että me ruvetaan käyttämään nyt opiskelijaterveydenhuollossa, me käytetään tästä eteenpäin nyt tätä oma-olon sähköistä kyselyä, ja se oli sinänsä niin kuin selkeä ja tuttu, siinä on kohderyhmä selvä, siinä on ne ammattilaiset on selvät, sitten se ikään kuin sen kyselyn sisältökin on aika selvä, koska ne on aika pitkälti sieltä THL:stä määriteltyjä. Ja sitten taas on tämmöset, juuri nämä tämmöiset niin kuin sarjassamme skaalan toinen pää, että on tämä terveystarkastus ja mitä se sitten, miten me sitten pelataan, kelle se kohdennetaan, ketkä on ne ammattilaiset, ketkä siellä on sitten ottamassa koppia niistä asioista. Ja tämä nyt ehkä sanottakoon sitten, että mikä käyttökokemus tällä hetkellä on. Tämä on ihan täysin arkipäivää meidän terveysasemilla, eli niitä koronaoirearvioita, sehän oli se, mikä niin kuin sit loppujen lopuksi räjäytti sen pankin, että tämä ei ole semmoinen palvelu kuitenkaan, että asiakkaat siellä niin kuin olisi pyöritellyt peukaloita ja sitten ne ikään kuin kaikki sankoin joukoin tulisi käyttämään sitä, että me tehtiin raivoisasti markkinointityötä ja sitten tämä korona tuli ja teki sen mitä sitten tavallaan ehkä toivottiin ja odotettiin, mutta tällä hetkellä käyttö on aika pitkälti sitä, että ihmisethän ei sairasta juuri muuta kuin koronaa. Ja meillä varmaan siis ehkä 95% oirearvioista koskettaa koronaa, mikä on tietysti ehkä vähän huolestuttavakin, tai se on ainakin hyvä kysymys. No, seksitauteja tulee, niitä tulee melko paljon ja koronaoirearvion osalta voi sanoa, että se on ollut meille ihan pelastus sen takia, että niitä tulee todellakin niin järjetön määrä. Ja niistä, mitkä meille tulee työjonolle, niin 3/4 näistä asiakkaista on tehnyt valmiiksi sen ajanvarauksen, jolloin meillä kyllä säästyy oikeasti niin kuin myös aikaa. Että on ollut tosi, tosi tärkeä palanen siellä. Ja sitten ehkä semmoinen yleinen kommentti, mitä sanoisin tästä käytöstä, että tämä koskee, niin kuin voisi sanoa, että kaikkia mahdollisia osapuolia, että usein ne odotukset asetetaan tosi korkealle ja vaikutuksia odotetaan, että nyt niin kuin huomenna pitäisi tapahtua tämä kaikki käännös. Ja semmoinen ainakin, mitä tässä niin kuin vahvasti on tullut, että oikeasti tarvitaan riittävä tahtotila ja riittävä volyymi siihen tahtotilaan. Siis tarkoitan myöskin, että siellä pitää olla tarpeeksi niitä ihmisiä, jotka jaksaa uskoa siihen, että kun me nyt vaan jatketaan läpi tämän harmaan kiven ja varataan siihen aikaa, niin asioita lähtee tapahtumaan. Et me esimerkiksi nyt näiden uusimpien palvelujen osalta, esimerkiksi nyt tuo verenpaineseuranta voi sanoa, että me ollaan tässä nyt niin kuin viime syksynä, kun se tuli tuotanto valmiiksi, niin siitä lähtien on niin kuin pidetty täällä Kanta-Hämeessä semmoisia omia pajoja. Me ollaan esimerkiksi 4 kertaa nyt pajateltu jokaisen teeman osalta ja vielä käyttömäärät on tosi vähäisiä, mutta ensimmäisiä kokemuksia on jo saatu ja meillä on niin kuin nyt just tänään yksi meidän sairaanhoitaja kellotti sen, että kuinka paljon aikaa säästyy siihen, että asiakas on lähettänyt verenpaineseurantatuloksensa sen oma-olon kautta ja ammattilainen saa siirrettyä suoraan ne keskiarvot ja kaikki ne tarvittavat tiedot niin kuin kertalaakista sinne. Ja se oli jo niin kuin huikea,
mutta vielä näillä käyttömäärillä, mitä me ollaan niin kuin vielä saatu aikaiseksi sinne, niin se hyöty syntyy siitä, kun me saadaan se volyymi isoksi. Ja tämä on just tärkeä, että me pystytään tekemään se hyöty näkyväksi. Et muuten me keskitytään hirveän helposti, se on niin houkutteleva mennä sen, mutta kun tämä ei vielä toimi täällä ja tämä ei toimi, niin odotetaan vielä, että tämä kehittyy ja sitten ei niin kuin lähetä siihen mukaan, niin suosittelen kyllä rohkeasti ottamaan asiasta kiinni. Sitten mä kokosin tuohon nyt niin kuin vapaamuotoisesti muutamia, mä yritän tosi nopsaa. Ei nyt aikakin melkein loppuu tässä, mutta käyn nyt nopeasti tämän vielä, niin jää ihan minuuttia aikaa kysymyksille. Prosessikuvaukset, niin kuin tuossa kannattaa tehdä nyky- ja tavoitetilasta, koska on tärkeää ymmärtää se, mikä pitää muuttua sitten, kun meillä on tämä sähköinen palvelu. Toisaalta tavoitteet kannattaa konkretisoida, että kaikki tietää, mitä me tavoitellaan ja ollaanko me menossa siihen suuntaan. Johdon sitoutuminen on meillä näkynyt Kanta-Hämeen laajuudessa oikein hyvin, että sieltä oikeasti näkee, että missä se johto on priorisoinut sitä ja pitää sitä omalla agendallaan, niin siellä yleensä sitten saadaan niitä onnistumisia. Toi on tosi tärkeä. Pääkäyttäjän osaaminen tuossa tulikin jo, että kuinka tärkeä se on, ja prosessien substanssiosaajia tarvitaan mukaan. Pelkästään pääkäyttäjien varaan ei voi laskea, tarvii olla niitä, jotka tietää, kuin sen prosessin pitää mennä. Sitten tuo oma olo kannattaa käyttää mahdollisimman fiksusti ja monipuolisesti, eli ei kannata, tai kannattaa pitää mielikuvitus avoimena, että me pystytään käyttämään siitä tosi paljon esimerkiksi siitä, että siellä on viestimismahdollisuus asiakkaan kanssa, niin se on jo tosi paljon. Plus, että noita integraatioita kannattaa miettiä. Hämeenlinnassa ja Kanta-Hämeessä on myöskin se Teleku-integraatio ollut, ja sanon, että se on ollut ehkä parasta, mitä tässä kehityksen vaiheessa tapahtui. Se helpotti ammattilaisten toimintaa ihan huomattavasti. Ja sitten se, että kannattaa muistaa se, että ammattilaiset ei niin kuin lähtökohtaisesti, että jos he osaa sen oirearvioprosessin, niin ei voida ajatella, että he automaattisesti niin kuin rupeaa käyttämään verenpainesuunnitelmaa tai sitä seurantaa, joka on tavallaan niin kuin erilainen lähtökohta, että nämä oirearviot tulee, kun asiakkaat pongaa ne ja tekee, mutta ammattilaisen pitää itse lähteä tekemään asiakkaalle se verenpaineseurantalomake, jolloin tässä vaatii oikeasti niin kuin tosi systemaattista ammattilaisten briiffausta. Sitten sen sietäminen, että oma olo on kehittyvä palvelu, mutta kannattaa osallistua siihen kehittämiseen, eli olla aktiivinen. Ja sen takia me ainakin Kanta-Hämeessä on päädytty ottamaan näitä käyttöön ja kokeilemaan, koska me voidaan silloin olla etulinjassa myöskin sanomassa sitä, että näin tätä pitäisi kehittää tähän suuntaan. Ja ehkä vielä se, että parasta koko oma olossa on ollut se koko kansallinen verkosto, mikä on niin kuin tullut tutuksi tuolla, noissa oli tuossa Rocket Chatti tuli mainittua ja näin, niin on niin helppoa, kun voi sitten helposti kysellä ja saada toisilta ideoita. Viimeksi eilen hoksasin sieltä, joku chatissa mainitsi, että ovat virtsatieinfektioon viritelleet niin, että kun heillä on lääkkeen määräämisoikeuksilla olevia ammattilaisia, niin sinne menee puhelinajalle, tekevät ajanvarauksen silloin ne asiakkaat ja lääkkeenmääräämishoitaja pääsee sitten kirjoittamaan sen reseptin, koska vielä Valvira edellyttää sitä, että se on se puhelinkontakti ja edellytetään, mutta että koko ajan tuolla oppii ja pientä säätöä koko ajan, aina vähän vielä fiksummaksi, niin hyvä tulee. Mutta tämä oli oikeastaan nyt semmoinen tosi nopea ja toki multa saa sitten kysellä ihan jos haluaa just jotain konkreettisia, mutta Vähän mietin tätä tulokulmaani, että vastaisiko tämä tarpeitanne, mutta tosiaan niin kuin sanoit, saa heitellä kysymyksiä jälkeenkin päin ja tuossa on mun sähköpostiosoitteeni. Uk, olen puhunut.